Vanhempiensa kanssa Amsterdamissa Hollannissa asuva Lauren Simons aloitti koulunsa jo 4-vuotiaana. 4 vuotta myöhemmin hän valmistui jo lukiosta. Nyt 9-vuotias Lauren oli valmistumassa yliopistosta nuorimpana ihmisenä maailmassa. Lauren keskeytti kuitenkin opintonsa, koska yliopisto ilmoitti, ettei hän ehdi valmistua ennen 10-vuotispäiväänsä. Tällä hetkellä nuorin yliopistosta valmistunut on 10-vuotias, joten Lauren ei saakaan ennätystä itselleen. Seuraavaksi sähkötekniikkaa opiskellut Lauren haluaa opiskella lääketiedettä. Laurentin vanhempien mukaan opiskelu on hänelle kuin leikkiä. Vanhemmat haluavat kuitenkin, että hän ehtii elää myös tavallisen lapsen elämää. Engineering course omdat hij bepaalde doel voor ogen heeft en hij is van mening als elektrische engineering nu uitvindingen nu dat soort dingen terwijl als arts is het meer mensen genezen en reproduceren van informatie en dat wil hij nog sowieso gaan doen. Maar ik denk dat zijn passie echt bij het uitvinden is. En Nikola Tesla, dus was ook een elektrische engineer en daar kijkt hij heel erg naar op. Kun Laurent ei ole yliopistolla, hän viettää aikaa koiransa kanssa, pelaa Fortnitea ja Minecraftia sekä julkaisee kuvia Instagramissa.